Oli ohjausnivellet tangot, niin raidetangon päävälykseli vasemmalla edessä ulompi. Sitten oli jotain valoja ja tämmösiä, mutta ja hammastangon suojakumi. Kumi, tuossa on tämmönen peruskumi ja täällä on raidetangon pää sitten. Volvo S70. Raidetangon pää vasemmalla edessä välyksellinen, eli vaihtoon. Ruvetaanpa hommiin. Joo, eli tuo. Tämä tässä. Ei tällä kyllä paljon tunnu. Tuossa uusi. Otetaanhan se paikalle. Tämähän pitäisi olla ihan helppoa. Joo, ja oli tuolla huomautus. Täällähän tämä on rikki, tämä kumi. Tämähän me otetaan muutenkin pois, niin tämähän on tämmönen tarvike luttero, jonka voi leikata. Joo, mehän vaihdetaan se samalla. Täältä katsotaan sitten vähän välystä, tai että missä kohtaa tämä on tämä ruuvi, niin laitetaan sammaa. Tää on 3,5. Tuo mutteri auki. Se on nyt aika kiinni tässä. Ne pyörähti tämä. Mutta sama homma, niin tämä lähti sitten ihan itsestään. Noin. Nyt vaan otetaan tuo pois ja vaihtaa. Samalla vaihtaan tuo. Muu pois mua. Kiinnikkeet tuosta. Niin, sillä olisi uusi kumi paikalla. Se on nipparillakin. Vittu välillä takia, mutta milläpä se siellä pysyy. Noniin, ei muuta kuin pää. Noniin, se on kiristetty. Justissa sen saman. Mutta on rengas paikalle. That's it. Noniin, se oli siinä. Se on helppo homma tuommoinen. Pikku homma. Sittenhän se on hyvä, jos en muista mitata eikä mittaa sitä raittankoa, niin käyttää nelipyöräsuuntauksessa. Muuttako ensi kertaa.